Joo, nyt on fyrkkaa haettu ja lähtee tästä aamukahvin juontiin. Ja vettä on satanut saatana kuin Esterin persitä tuossa. Ei oo tietokkaan talavasta kyllä. Sua nähdään, mulla on tuossa yhtiä sponsorijuttuja tuossa männellä. Sua nyt nähdään, että saapko niistä mitään aikaa, että siinä voisi olla mahdollista, että GoPro 4. GoPro 4 voisi sua ehkä sitten ja tämmöstä ja tuota. Tai ei varmasti tiedä vielä mitään, kun on vähän puheenvaiheessa ja näin. Sillä on sitä sillä ollut tuosta vlogkaushommasta hyötyä, että kaikkea tämmöistä pikku sponsorin juttua aina saapia tavarata ja tuota. Sitten alku renkaat kävin kanssa vaihdettamassa tuossa sellillä, niin sinne os oikeasti aika vaaraksi tarvinnut, mutta tuota, minä kun menin sinne sisälle, niin sanoi se renkaan vaihti, että jaha, pottukoira ajan vaan sisse ja se vaihtoi renkat ja tää on siitä semmoista pientä hyötyä ollut. No niin, Bruno, nyt lähdetään rokotukseen. Nyt sitä lähdetään käymään lääkärissä. Niin jääkärissä lähdetään käymään, onhan kiltisti siitä, muistahan olla kiltisti. No niin, menehän sikaa osastolle. Sata pimpsaa kesä yönä nussin minä. Sata pimpsaa kesä yönä minä vetelin. Vittu sillä kannikat paukkuu. Sata huoraa vittu olen nussinut. Di. Siellä on kaverilla asiat. Bruno punnittiin tuossa 32,5 kiloa paino. Painava mötiski. Bruno piätti sitten merkata tuon tiski. Nosti jalan ja kusi tuohon tiskille. Tuohon tiskin seinään. Voi Bruno sinua. Tiellä on niin paljon hajuja, sanoo tuo lääkäri, että se suottaa koira merkkaan. Ei täällä, Bruno, täällä ei saa seiniin pissiä. Ei saa pissiä kuule. Bruno! Tuas kusit! Mikä se nyt tämmönen kusihomma on, perkele? Häh? Sähän merkkalet nyt joka paikkaan täällä. Ei sisälle sua kuusta. Ja sinä kotonakkaan kusee sisälle. Helvetti. Mutta putkassa joutuu kureskelemaan, eikö vaan? No etä sinä huomannut mitään. Ei huomannut, se oli ihan hyvä temppu, eikö ollutkin? Onnistuttiin vetämään höplästä. Nelistä arvat. Ei niin hyvä. Saatko semmoinen näytepakkaus? No. Hyvä vaan, että tykkää. 55 on niinku rokotukset, tästä se klinikka maksoi 10. Elikkä tuolla tullaan se 10 euroa aina tullaan lisää. Tekipä ne mitä tahansa, niin se on se perusmaksu. Aika jännä. Onko se tuo sitä rahastusta, kuuluisa rahastusta? Ja ne on 3 vuotta tuossa nuo... 3 vuotta on nuo rokotukset nyt voimassa, että ei sillä heti tarvii ensi viikolla käydä. Ja Brunohan tosiaan... Brunohan sitten merkkaili tuolla kuseella koko mökin, että... Tiettävät sitten muutti, että siellä on käät. Sitäkään ei moni ota huomioon, kun jos on joku elukanta koira ottaa, että kyllä ne eläinlääkärin hommatti maksaa vaan. Maksaa, että tota niin... Pitäisi kuitenkin niistä elukasta
elukan kun ottaa, niin sitä pitää kuitenkin huol pitää. Rokotukset ja kaikki tämmöset, että ei mitään taatia tule, niin kaikki lääkärin tarkastukset, että tämmöset aina käyvät. Jos kippes tullut, niin se pitää aina lääkärin niin sitten viiä kuitenkin. Uuden lampun joottu nyt olohuoneeseen ostamaan, kun siinä on nyt semmonen, siinä on viisi niitä semmoista lamppua tai poltinta, niin ne on semmosia pieniä, jotta niitä ledipolttimia, niin jotta semmosia pieniä ledipolttimia, siinä on, mutta minä näytän sitten tulla sisällä, niin kuukauden välille, siinä on, viiskö siinä on niitä vain kuusi, niin ne kuukauden välille pallaa ja yksi kerralla ruppee, yksi kun pallaa, niin kohta pallaa toinen, ihan niinku peräjälkeen ja ne maksaa monta, ei melkein 4-5 euroa maksaa sitten yksi semmonen poltti, niin vittu mitään kusetusta. Ihan hirvetä kusetusta, vittu. Sillä lamppu ja poltin jutulle, niillä on joku yhteistyö. Tuo on vittu ihan täyttä kusetusta. Teet tota lamppua ostin, kun se on valaaminen tuossa kämpässä, mutta arvatkaapas missä kaapassa minä näin tämän tämmösen samanlaisen lampun myytämänä. Ja maksaa vielä vittu melkein 60. Vittu paska makasiinissa. Olipa vittu yllätys, saatana. On se kyllä ei siinä, kyllä se täytyy sanoa, että ei siinä kaupassa vittu myyä kuin paskaa. Pitääkö mä tuossa halapahallissa kahtamassa? Minä näin halapahallissa lehdessä näin semmosen ihan peruslampu. Ei minä osta mitään lediluita vittu paska vittuja. Tuommosia pikkupaskoja vittu. Jatkuu saat olla ostelemassa, jotta vitun saatana kalliita poltti, mutta eikä edes valaa se hyvin, niin haastakko vitun tuommoiset lamput saatana. Vittu nyt lähtö se lampu sitä saatana. Onkohan halapahallissa Bregon tuotteita? No eipä tarvinnut kuin pian nostaa saatana ylös, niin siellä jo löytyy vedenkeit. Mitä? Johdot on vielä. Kaikkea sitä kuulua, perkele. Tuo lamppu se on, minkä minä näen. Tuo minä ostan tuon valakosen pyörän. Tuo on ihan tämmönen peruslamppu. Siinä ihan peruslamppu. Ei 27 lamppu tullut. Katsotaan, mikä lamppu se semmonen on. Mistä se semmonen saatana löytyy? E27. Tuossahan noita näyttää olevan. Se kato ihan peruslamppuja. Ei mitään vitu ledin juttuja, kun peruslamppuja saada. Nyt on lamppu ostettu ja vittu nyt lähdetään asentamaan. Vittu satanaa. Kävin tuossa Lippiksessä. Lippis on vittu, minä tykkään tästä kaapasta. Se on yksityinen kaappa. Yksityinen kaappa ja se on 74 näköjään Lippisi on laitettu pystyyn, niin onko se 40 vuotta. Lukkoiko tuolla 40 vuotta ollut toiminnassa, että se on hyvä kaappa ja hyvä palvelu. Ja tuossa niin Lippiksen omistaja mulle niin tuota poppomies Sili Mursko, erittäin tulinen hapanero jolokia Mursko, niin se kehuu, että on hyvän makuinen, niin 9/10 on tuossa erittäin tulinen. No sen nyt näkyy sitä, onko se niin tulista, mutta kehu, että hyvä ja tämä oli ottaa 7 euroa, mutta se antoi mulle tämän 3 euroa, sanoi, että sä olet alennuksella, kun että kehu, että on niin hyvä, että leven pieleen, että mihinkä tahansa, niin pitääpä testata tätä, niin vaikka leven pieleen ja testattaa tuota poppomiehen chilimurskua. Se entinen lampu, tämmönen. Tämmösiä on tiellä nämä polttimat. Tämmösiä vituun pieniä räksänpaskan kokoisia, vittu nämä maksaa satana, niin 4-5 euroa kappale. Siihen kun ostat 5 ja nämä palaa sitä mukkoa. Tässä on nyt palannut 1, 2, 3, niin nämä on palannut nyt 2 viikon sisällä nämä 3. Ja kohta palannut 2 muutakin. Ihan kuukkaan välillä joku näitä uusimmat.
vittu. Katsokaa nyt tätä valon iloa. Siinä se on. Ja kyllä tuli paljonkin valoisempi huone. Vittu peruslampulla, saatana, mitään noita vitun paskamakasinin paskoja. Helvetti. Tätä valon iloa, nyt on meillä valot, tätä valon iloa. Nyt on valon ilo tullut vaan. Tuossa on tullut ohjelma tälle päivälle vaikka minkä näköisesti ja se kohta lähtee salille tuossa vähän jumppaamaan ja eikä sinä sen kummosempia tälle päivälle ennen oo, että tuli tuossa nussimista tuossa mieleen semmonen, että kun nussi, niin illan katon niin hivottelilla katon niin pilluhuulilla sillä härkkii siinä kuule siinä pilluhuulilla kuule ensin ja välillä sillä käyttää ihan pikkusen kärkkeen sisässä tuolla ihan pikkusen ja siinä ees taas hipottelu ja antaa niinku himoon kasvoja ja siinä antaa niinku viesti sille naiselle, että the ship is coming. Laiva on tulossa. Hey girl. You wait, the ship is coming soon. Se rupeaa se akka olemaan ihan niinku räjähtämispisteessä ja rupeaa jo puristelemaan niinku kannikosta, niin sitten kun runtas se on kuule kunnolla pohjaa, oikein olantakko vittu ja kunnolla se kyrpä sinne sillä, että oikein pallit tärähtää, kuule kunnolla vittu sitä kulja sinne ja ja jalat tuolla sitten otto siihen kunnolle, kun tuolla on pieltä päin ja pitää niinku kottikärin rivoista kiinni ja niitä kuin runtassa ja no pystyy se samaan niinku takkopään, niin takkopää ottaa kannikosta kiinni sillä, että se on paras sillä, niin kun tässä akkaa pysyy sitä karkkuun mihinkä tässä se hallittua sinne. Samaa niin kuin jos takkopänkin ottaa, niin kunnolla sitä periskannikosta kiinni sillä, että oikein tuolla ja niskasta vaikka painaa, että ottaa sohboa vai sitä senne, vaan sen kunnolla, että se ei pääse siitä. Ja näin se homma toimii! No, mutta ei mitään! Se on vittu ciao!